täynnä. Haketaan jauhesammut. Markku puhalla. Markku ei se. Nää on tilailukynttilöitä. Joo. Mitä ei opettaa? Hassu on. Missä meillä on vesilassi? Sormikan sammuttu. Tahtoiko lasiko? Joo. Arvasin tämä. Jotain koirua. Sitten sanot, että eikä panhan kaikki vain, kun meinattiin, että 4 riittäisi. Niin. Mutta ei tätäkään hauskuutta olisi ollut. No niin. Tuli äänikin mukaan tuohon videoon. Juhuu! Hyvä Marko!